Moikka kaikille. Ja nyt on se mun lupaamani video niistä tai siitä kortista, missä mä käytin asetaattia. Ja se on tämä kortti. Mä kerron tästä ensin. Eli niin kuin mä sanoin aikaisemmassa videossa, niin mä oon käyttänyt tässä keskustassa sitä asetaattia. Ja tuolla asetaatin alla niin on tollanen vähän niin kuin tuollainen lehtikuvio, missä on kukka keskellä. Sen mä olen leikannut Hartfeltin stanssilla. Ja ihan tuosta keskustasta kiinnittänyt sen tuonne korttipohjaan. Ja sitten tähän päälle mä olen järjestänyt näitä kukkasia vähän tuonne niin kuin vasempaan alakulmaan. Ja niitä taisi tulla aika paljon, mutta se ei sitten taas mua haittaa. Ja näihin kukkasiin, niin mä näytän nyt ihan mitä mä olen käyttänyt niissä. Niin ihan ekana toi lehtikuvio tai tämmönen filigraanikuvio tuolla asetaatin alla, niin sen mä olen leikannut tästä stanssisetistä. Ja se on tämä stanssi. Ja näiden kanssa, tai näitä kun käyttää, niin kannattaa laittaa ihan vahapaperi tai leivinpaperi sen stanssin ja kartongin väliin tai kuviopaperin väliin, niin saa kaikkein parhaiten pois. Ja koska tämä on niin tämmöinen pikkutarkka kuvio, niin kannattaa vielä viedä laitteen läpi muutamaan kertaan se, jotta se varmasti on leikannut läpi. Ja mä näytän sen stanssin vielä täältä. Se oli itse asiassa aika hyvän kokoinen, eli tämän kokoinen. Ja tästähän saa tehtyä vaikka kukkasiakin tai kukkaselle semmoisen lehtipohjukkeen. Mutta, eli tämä oli Ariana Lace-stanssi, mitä mä käytin tuolla alla. Ja nämä kukkaset, niin ne mä olen sitten leikannut taas tällaisella Majestic Blooms stanssilla. Toi kattovalo taas vähän häikäisee. Ja tämä on semmoinen stanssi, mistä tulee yhden läpivienellä useampia kukkasia. Ja eli 2, 4, 6, 8, 10, 12 kukkasta. Ja niitä voi sitten eri lailla muotoilla, mitä nyt sitten itse haluaa. Ja tämä tekee tämmöiset pienet halkea tai tämmöiset viillot noihin kukkasiin, että ne voi jättää kiinni tai sitten avata kaikki, jolloin siitä tulee aivan erinäköinen kukkanen. Ja tämäkin kannattaa useampaan otteeseen viedä sen laitteen läpi, jotta se varmasti leikkaa. Mutta tässä on tosi hyvin näitä lävistyspaikkoja, niin sen saa helposti irrotettua siitä kartongista tai paperista, kuviopaperista. Ja nämä kukkaset mä olen nyt tehnyt kuviopaperista. Ja ihan mä olen vaan muutamasta kohdasta aukassut noi kukkaset ja sit vaan tuommoisen muotoilutyökalulla pyörittänyt nurjalta puolelta ja sit painanut ne ryttyyn oikealta puolelta. Siinä kukkasen keskelle mä olen laittanut ihan tuommoisia kullanvärisiä siemenhelmiä. Mä en tiedä näkyykö. Mutta sinnehän voisi laittaa ihan mitä hyvänsä, mutta nuo siemenhelmet on ihan käteviä. Eli pikkasen tai aika monen kanssa kuuma liima ja siihen mä ripottelin sitten noita helmiä päälle. Ja sitten täällä menee noita lehtikiekuroita tuolla kukkasten alla. Niin ne mä olen sitten taas leikannut tällä. Eli tää on Classic Leaf stanssisetti. Ja täällä kaikkein suurimmalla. Ja tämä on melkein sellainen, että laittaisin jonkun leivinpaperin tai vahapaperin väliin, niin lähtee kaikkein helpoiten pois. Ja tämä myös kohokuvioi ton lehden, mutta sitä mä en nyt käyttänyt. Ja se lehti on aika hyvän kokoinen. Eli tässä on se itse stanssi. Ja sitten mä olen välillä tehnyt ihan niinkin, että mä olen katkassut sen tämän lehtikuvion ja
pistänyt pikkasen tonne päin ja toista kulmaa vähän alaspäin ja lehtiä siihen väliin, niin saa tavallaan yhtä lehteä jatkettua vähän pidemmälle. Ja tässä paketissa on monta 5 eri kokosta lehtiä, mistä sitten tykkää. Ja sitten noihin lehtiin mä supsuttelin pikkasen tuommoista alkoholikynästä, niin sitä mustetta. Pistin pikkasen ruskeata ja vähän vihreätä. Se vihreä oli niin samanvärinen, että se ei nyt näy kauhean hyvin. Ja tänne sisäpuolelle mä sit pistin, kun jäi yli muutama paperiluiska, niin liimasin ne. Ja sit mä stanssasin ton Onnea tällä mun Onnea stanssilla, mikä on nyt verkkokaupassa, oli nyt viikonloppuna tuli. Ja näitä mä leikkasin 2 ja liimasin päällekkäin, jotta siitä tulee vähän paksumpi. Ja sit liimasin sen tonne sisäpuolelle, koska tää ulkokuori tai tää kortin päällysosa oli niin koristeellinen, että se olisi hukkunut sinne. Mutta tällainen nyt on tämä, mihin mä olin käyttänyt sitä asetaattia. Ja sitten mulla on tuossa toinen kortti, minkä mä myös tein tänään. Mulla oli jonkun verran kukkasia valmiina, niin mä rupesin niitä sitten käyttämään hyväkseni. Tämä kortti on muuten muistaakseni joku 14,5 × 14,5 senttiä. Mä tykkään näistä neliökorteista. Ja sitten seuraava kortti on... Paperit on itse asiassa ihan samasta sarjasta, Majestic Morningista, mutta niin kuin huomaatte, niin väriskaala on aika eri. Tämä on vaaleanpunaisempi ja tässä mennään tummanpunaiseen vihreeseen. Mutta tässä on nyt tämä toinen kortti ja siinä on aika paljon kukkasissa tuota korkeutta. Ja tässä kortissa mä tein siten, että tämä korttipaneeli, niin mä tein, tässä on myös tämmöinen keskustassa tällainen valkoinen neliö, mihin voi leimata esimerkiksi jotain, mutta mä tein niin, mä pujottelin tämmöistä vähän leveämpää tällaista, tämä ei ole satiininauhaa, mutta tämmöistä läpinäkyvää nauhaa, ja mä teippasin sen täältä toisesta päästä nurjalle puolelle, toin oikealle puolelle ja tein tänne päähän samanlaisen tuommoisen halkeaman, mistä mä vein sen taas nurjalle puolelle teippasin. Ja samalla tavalla mä tein tänne yläpuolelle, niin se vähän hävittää tuota valkoista taustaa. Ja sen lisäksi mä pistin tähän kans, niin kuin tuossa toisessakin itse asiassa oli, niin ohuen viirun tai raidan, niin sticklesia semmoista, siinä on hyvin vähän glitteriä, aika matta tuommoinen. Tuommoinen kimalle. No noi kukkaset mä olen sit koonnut silleen, että mä käytin tätä Sunkissed Flowers-stanssia. Tää on kans sellainen stanssi, mikä leikkaa useamman kukkasen kerralla. Ja sit siinä tulee muutama lehti myös. Mä tein noi kukkaset niin kuviopaperista ja sitten kun mulla oli se kukkanen leikattuna tai stanssattuna, niin mä kostutin sitä vedellä ja ihan rypistin nämä kukkasen kärjet. Ihan joka kukkasen kärjet rypistin ja sit mä annoin kuivua. Ja sen lisäksi mä pikkasen vielä painoin semmoisella pallotyökalulla niin tuolta keskeltä, jotta ne nousee ne terälehdet ylöspäin. Ja sit mä tein silleen, että eri kokoisia näitä kukkasia mä kasasin yhteen, sit on joku missä ei ole kuin 1. Ja sit mä tein vielä nämä huiskaleet, mitkä täällä välissä on, niin ne on sit taas tanssattu tästä Arianna Bloomsista, niin mä käytin tätä isointa ja sit tuota keskikokosta. Stanssasin ne ja sitten mä leikkasin pienen halkeaman tosta, että kun mä pyöritin tästä keskeltä, niin mä sain menemään päällekkäin ja mä liimasin sen kiinni. Samoin mä tein tämän toisen. Niin silloin siitä tuli semmoinen tiiviimpi ja mä sain tungettua tonne alle niitä näitä huiskaleita. Mä en tiedä, miksi niitä voisi sanoa. No sitten täällä taustalla on
muutama tämmönen valkoinen koriste. Ja ne sitten taas mä leikkasin ihan valkoisesta kartongista ja mä käytin tätä, eli tää on Ornamental Add-on. Tässä on muutama lehtikuvio ja sitten on tällaiset näin, mistä saa sitten rakennettua vaikka mitä. Niin mä käytin tota, mä leikkasin niitä kaksi valkoisesta kartongista ja sitten mä vaan pistin ne tonne. Ensin mä olin liimannut rusetin kiinni ja sitten mä pistin ne alimmaiseksi ja sen jälkeen mä rupesin kasaamaan näitä kukkasia. Ja taas mä olen käyttänyt tätä onneastanssia tässä kortissa. Ja nyt mä tein sillä lailla, että niin kun huomaatte, niin siinä on vähän kimalletta. Niin mä leikkasin kaksi kertaa tuon onneasanan valkoisesta kartongista. Ja sitten mä käytin tällaista Frantage Encrusted Jewel Kit. Ja tää on vaaleanpunainen tämä. Niin mä käytin täältä. Tässä on 4 eri tämmöistä, miksi näitä nyt voisi sanoa, pulvereita. Niin mä käytin Shabby Pink. Ja tää on tommonen, miksi tää nyt se voisi sanoa, semmonen jauhe, mikä sulaa. Ja siinä on sit vähän kimalletta ja siinä on vähän valkoista, siinä on vähän vaaleanpunaista. Niin siinä tuli vähän tuommoista elävyyttä siihen. Okei, nyt mä en osaa tähdätä elävyyttä siihen onnea-sanaan. Ja taas kaksi kertaa mä tosissaan leikkasin sen valkoisen kartongin, että sit tuli vähän paksuutta. Ja se on aika helppo niin kuin saada liimattua kaksi kartonkia päällekkäin tästä sanasta. Et mäkin käytin sitä two-way glue-pennia, niin se meni ihan kätevästi. Sitten sisäpuolen mä olen jättänyt hyvin yksinkertaiseksi. Siinä on vaan valkoinen kartongin tai tämmöinen korttipala, mihin on sitten helppo kirjoittaa viesti tälle korttisaajalle. Ja tapana mulla on aina yksilöidä nämä kortit, että siellä on mun nimikirjaimet ja vuosiluku ja blogin osoite niin joka kortissa, minkä mä olen tehnyt. Ja eli nämä kaksi korttia mä nyt sain tänään tehtyä. Toki ne oli aloitettu jo hiukan tässä kukkasten osalta, ne oli niin kuin periaatteessa puoli valmiit, että mä vaan kasasin ne. Näin, eli tämmöiset kortit tuli. Ja ei mitään, hyvää sunnuntai-illan jatkoa kaikille. Heippa!